Oppitunti 1. Perhesiteet. Isoisäni, veljeni ja setäni ovat kaikki miehiä perheessäni. Se on mielenkiintoista. Perhedynamiikka voi olla varsin ainutlaatuista. Kyllä, ja äitini on naaras, joka tasapainottaa kaiken kauniisti. On varmasti mukavaa, että ympärilläsi on vahvoja mieshahmoja. Ehdottomasti. Ja isoäitini tuo sellaista lämpöä perheeseemme. Isoäideillä on usein se erityinen kosketus, eikö niin? Hän tekee. Hänen tarinansa yhdistävät sukuhistoriamme merkityksellisellä tavalla. Rakastan kuulla perhetarinoita, ne auttavat meitä ymmärtämään juuriamme. Täsmälleen. On hienoa nähdä, miten jokainen sukupolvi vaikuttaa. Oppitunti 2. Hedelmäjälkiruuat. Olen nähnyt nuo hedelmät ennenkin, mutta en koskaan ajatellut käyttää niitä jälkiruokissa. Kuulostaa hauskalta kokeilla erilaisia makuja, eikö niin? Täysin. Uskon, että ne voisivat lisätä klassisiin resepteihin ainutlaatuisen käänteen. Kyllä. Kuvittele torttu noiden hedelmien kanssa, se olisi ihanaa. Se on hieno idea. Haluaisin kokeilla myös hedelmäsalaattia. Värikäs hedelmäsalaatti voi olla niin virkistävä, varsinkin kesällä. Ja se on terveellistä, mikä tekee siitä vielä paremman. Täsmälleen. Lisäksi voit olla luova esityksen kanssa. Olen innoissani voidessani kokeilla. Suunnitellaan pian ruoanlaittopäivä. Oppitunti 3. Kulunvalvonta. On vaikea hallita, kenellä on pääsy arkaluonteisiin tietoihin verkossa. Siksi on tärkeää olla varovainen tietojemme kanssa, eikö niin? Täsmälleen. Liiallinen jakaminen voi johtaa vakaviin tietosuojaongelmiin. Olen täysin samaa mieltä. Vahvojen salasanojen käyttö on hyvä alku. Kyllä, ja kaksivaiheisen todennuksen ottaminen käyttöön lisää toisen suojakerroksen. Ne ovat mahtavia vinkkejä. Mitä muuta voimme tehdä suojellaksemme itseämme? Ohjelmiston säännöllinen päivitys auttaa myös korjaamaan haavoittuvuuksia. Tuossa on järkeä. Tietoturvasta tiedottaminen on erittäin tärkeää. Varmasti. Pidetään toisiamme ajan tasalla kaikista uusista vinkkeistä, joita löydämme. Oppitunti 4. Joukkuehenki. Yleensä tuen kotimaani joukkuetta kilpailuissa. Se on hienoa. Kansallinen ylpeys voi olla niin kohottavaa pelien aikana. Kyllä, mutta arvostan kaikkia lahjakkaita urheilijoita myös muista maista. Täysin. On innostavaa nähdä tällaista taitoa ja omistautumista maailmanlaajuisesti. Urheilu todella yhdistää ihmisiä, eikö niin? He tekevät. On hienoa juhlia lahjakkuuksia kansallisuudesta riippumatta. Rakastan sitä, kuinka urheilu voi luoda ystävyyssuhteita rajojen yli. Täsmälleen. Kyse on yhtenäisyydestä ja toistensa kunnioittamisesta. Katsotaanpa joskus peli yhdessä, siitä tulee hauskaa. Oppitunti 5. Uniaikataulu. Se on hieno neuvo. Älä unohda ylläpitää yhtenäistä uniaikataulua. Jopa viikonloppuisin, eikö? On niin helppoa pudota rutiinista. Kyllä. Hyvä uniaikataulu pitää kehomme tahdissa.
Huomaan, että tunnen oloni paljon paremmaksi, kun pidän siitä kiinni. Sama täällä. Se vaikuttaa todella mielialaamme ja energiatasoihimme. Täsmälleen. Se on tärkeä myös yleisen terveyden kannalta. Muistutetaan toisiamme pysymään unissamme. Haluaisin sen. Pienellä vastuuvelvollisuudella voi päästä pitkälle. Varmasti. Tehdään nukkumisesta yhdessä etusija. Oppitunti 6. Peruutussäännöt. Matkaa varatessani mietin aina peruutusehtoja. Se on viisasta pohdintaa. Ovatko ne yleensä joustavia? Se riippuu yrityksestä, mutta monet ovat melko mukavia. Se on hyvä tietää. Mitä ihmisten tulisi etsiä näistä politiikoista? Heidän tulee tarkistaa, peritäänkö peruutuksista tai muutoksista maksuja. Tuossa on järkeä. Haluaisin suunnitelman, joka tarjoaa ilmaisen peruutuksen. Täysin. Se antaa mielenrauhaa matkajärjestelyjä tehdessä. Oletko koskaan joutunut perumaan matkasi ja kohdannut haasteita? Kyllä, kerran jouduin muuttamaan suunnitelmia, mutta onneksi käytännöstä oli apua. Oppitunti 7. Päivittäistä varaluettelo. Vain tavallista lehmänmaitoa, kiitos. Selvä. Varmistan, että ostan myös tuoreita tuotteita. Se kuulostaa täydelliseltä. Tuoreet hedelmät ja vihannekset ovat välttämättömiä. He todella ovat. Ne tekevät aterioista niin paljon terveellisempiä ja maukkaampia. Täsmälleen. Onko jotain tiettyjä hedelmiä, jotka haluat minun syövän? Entä mansikoita ja banaaneja? Ne ovat suosikkejani. Hienoja valintoja. Etsin myös kauden kasviksia. Se olisi ihanaa. Tuoreet ainesosat tekevät kaiken eron. En malta odottaa, että pääsen valmistamaan heidän kanssaan jotain herkullista. Oppitunti 8. Palvelun erinomaista. Ymmärrämme, kuinka tärkeää on tarjota erinomaista palvelua kaikille vieraillemme. Täysin. Se tekee valtavan eron heidän kokemuksessaan. Kyllä, kun vieraat tuntevat olevansa arvostettuja, he todennäköisemmin palaavat. Se on totta. Toivottava ilmapiiri kantaa pitkälle. Kyse on ikimuistoisten hetkien luomisesta heille. Täsmälleen. Jokainen vuorovaikutus on tärkeä, oli se kuinka pieni tahansa. Mietitään uusia tapoja parantaa palveluamme. Rakastan sitä ideaa. Jatkuva parantaminen on avainasemassa. Yhdessä voimme luoda entistä paremman kokemuksen kaikille. Oppitunti 9. Asiakastavoittavuus. Tavoitakseni asiakkaat tehokkaasti luon verkkosivuston. Se on fiksu liike. Sivusto voi esitellä tarjontaamme kauniisti. Kyllä, ja käytän sosiaalista mediaa mainostaakseni sitä edelleen. Hieno idea. Sosiaalinen media on tehokas työkalu sitoutumiseen. Täsmälleen. Se auttaa meitä saamaan yhteyden laajempaan yleisöön. Mihin alustoihin aiot keskittyä? Uskon, että Instagram ja Facebook olisivat parhaita visuaalisuuteen. Olen samaa mieltä. Visuaalinen sisältö voi todella herättää huomiota.
Tehdään yhdessä luovia ideoita postauksillemme. Oppitunti 10. Olohuoneen keskipiste. Siitä tuli hienoa. Se on nyt olohuoneeni keskipiste. Se on upeaa. Hyvä keskipiste voi todella yhdistää huoneen. Kyllä, se kiinnittää katseen ja lisää luonnetta tilaan. Mitä käytit sen luomiseen? Yhdistin eloisia värejä ja tekstuureja kutsuvan lookin saamiseksi. Kuulostaa kauniilta. Pidän siitä, että sisustus heijastelee persoonallista tyyliä. Täsmälleen. Se saa tilan tuntumaan kodilta. Haluaisin nähdä sen. Ehkä saan inspiraatiota paikkaani. Tietenkin. Laitetaan pian pieni sisustusesittely. Oppitunti 11. Aamiaissuunnitelmat. Kuulostaa hyvältä. Mitä syömme aamiaiseksi? Entä paahtoleipää ja kahvia? Se on klassinen yhdistelmä. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan aloittaa päiväni lämpimällä kahvilla. Minä myös. Ja paahtoleipä voi olla niin monipuolinen, voimme lisätä erilaisia täytteitä. Täysin. Nautin avokaadosta paahtoleivän päällä, se on terveellistä ja herkullista. Se on loistava valinta. Voisin syödä maapähkinävoita ja banaania. Nam. Se on myös maukas vaihtoehto. Aloitetaan ruuanlaitto. Kyllä, olen innoissani. Aamiainen on päivän paras ateria. Se todella on. Tehdään siitä yhdessä hauska aamurituaali. Oppitunti 12. Paperikauppa. No, mukavia ostoksia. Pidä hauskaa uusien paperitarvikkeiden parissa. Kiitos. Olen todella innoissani voidessani valita hienoja tarvikkeita. Paperitarvikkeet voivat olla niin hauskoja, etenkin kaikilla väreillä ja malleilla. Tiedän, eikö? Tykkään käyttää kauniita vihkoja ja värikkäitä kyniä. Ne voivat todella inspiroida luovuutta työssäsi. Täsmälleen. Lisäksi se tekee opiskelusta nautinnollisempaa. Onko sinulla suosikki paperityyppiä? Olen suuri muistilappujen fani, ne auttavat minua pysymään järjestyksessä. Hieno valinta. Katsotaanpa, mitä ainutlaatuisia tuotteita voit löytää tänään. Oppitunti 13. Vierailu kansallispuistoon. Täällä on lähellä kansallispuistoa. Todella. Onko sinne helppo päästä julkisilla kulkuvälineillä? Kyllä, se on melko saavutettavissa. Bussiyhteys kulkee suoraan sinne. Se on kätevää. Rakastan puistoihin ja luontoon tutustumista. Minä myös. Se on loistava tapa paeta kaupungista hetkeksi. Mitä toimintaa voimme siellä tehdä? Vaellusreitit ja kauniit näkymät ovat ehdottomasti kohokohtia. Kuulostaa täydelliseltä. Ottaisin mielelläni kuvia maisemista. Suunnitellaan pian päiväretki nauttimaan raikkaasta ilmasta ja kauneudesta. Oppitunti 14. Historialliset keksinnöt. Keksintö, josta luin, oli sähkökone, jota käytettiin osakekurssien kirjaamiseen. Se kuulostaa kiehtovalta. Miten se toimi tarkalleen? Se automatisoi prosessin tehden siitä paljon helpompaa kauppiaille.
Sen on täytynyt muuttaa tapaa, jolla ihmiset sijoittavat osakkeisiin. Täysin. Se oli merkittävä edistysaskel rahoitusteknologiassa. Sellaiset innovaatiot voivat todella muokata kokonaisia toimialoja. Kyllä, ja ne johtavat usein uusiin keksintöihin. Rakastan oppia, miten tekniikka on kehittynyt ajan myötä. Tutkitaan lisää keksintöjä ensi kerralla, se on niin mielenkiintoista. Oppitunti 15. Lasten kirkko. Yleensä katsotaan, että lasten istuminen pitkien Jumalan palvelusten aikana on huonoa. Siksi monissa kirkoissa on erillinen lastenkirkko tai pyhäkoulu. Täsmälleen. Se pitää heidät sitoutuneina ja oppii heidän tasollaan. On tärkeää, että he tuntevat olevansa mukana, mutta ovat myös ikään sopivia. Kyllä, ja sen avulla vanhemmat voivat keskittyä palveluun ilman häiriötekijöitä. Mielestäni lapsille varattu tila on hieno idea. Täysin. Se edistää nuorten jäsenten yhteisöllisyyden tunnetta. Keskustellaan siitä, kuinka voimme tukea näitä ohjelmia alueellamme. Haluaisin sen. On välttämätöntä kasvattaa seuraavaa sukupolvea. Oppitunti 16. Ryhmäkoko. Tietenkin. Kuinka monta henkilöä tulee olemaan ryhmässäsi? Meitä tulee olemaan yhteensä 20. Onko se hallittavissa? Kyllä, se kuulostaa hauskan kokoiselta ryhmältä toimintaamme varten. Minäkin luulen niin. Se on tarpeeksi suuri monimuotoisuuteen, mutta tarpeeksi pieni pysyäkseen järjestyksessä. Täsmälleen. Sen numeron kanssa on helpompi koordinoida suunnitelmia. Mitä aktiviteetteja meidän pitäisi mielestäsi sisällyttää? Suosittelen joitain tiiminrakennusharjoituksia ja pelejä jään murtamiseksi. Hieno idea. Se auttaa kaikkia tuntemaan olonsa mukavammaksi. Varmistetaan, että suunnitellaan mukavia hetkiä kaikille. Oppitunti 17. Liikunta ja harrastukset. Varaan aikaa liikunnalle ja harrastuksiin, joista pidän. Se on hyvä idea. Entä jos asettaisit rajoja tuon ajan suojelemiseksi? Täysin. On tärkeää priorisoida se, mikä tekee meidät onnelliseksi. Kyllä, ja se auttaa ylläpitämään tervettä työn ja yksityiselämän tasapainoa. Yritän ajoittaa harjoitukset aivan kuten minkä tahansa tärkeän tapaamisen. Se on fiksua. Minun pitäisi tehdä samoin harrastusteni kanssa. Kyse on siitä, että annamme aikaa sille, mitä rakastamme. Kannustetaan toisiamme pysymään rutiineissamme. Ehdottomasti. Kaverijärjestelmällä on helpompi pysyä sitoutuneena. Oppitunti 18. Australian Outback. Australian kuivat syrjäiset alueet, jotka tunnetaan nimellä Outback, ovat kiehtovia. Kyllä, ne sisältävät useita hiekkaisia ja kivisiä maisemia, eikö niin? Täsmälleen. Se on ainutlaatuinen ympäristö, jolla on oma kauneutensa. Haluaisin tutustua Outbackiin jonain päivänä. Se näyttää niin seikkailun haluiselta. Se todella on. Avaruus ja eristyneisyys voivat olla varsin kiehtovaa. Luuletko, että näillä alueilla matkustaminen on helppoa? Se voi olla haastavaa, mutta vierailijoille on tarjolla retkiä. Se kuulostaa hienolta tavalta kokea se turvallisesti. Suunnitellaanpa sinne jonain päivänä matka unohtumaton seikkailu.
Oppitunti 19. Kirjalliset mysteerit. Kirjojen maailma voi olla jatkuva mysteeri saatanallisten säkeiden vastustajille. Tämä on kiinnostava aihe. Mikä siinä on mielestäsi kiehtovinta? Se herättää kysymyksiä tulkinnasta ja sananvapaudesta. Täysin. Kirjallisuus haastaa usein yhteiskunnalliset normit ja uskomukset. Jotkut ihmiset pitävät sitä uhkaavana, kun taas toiset pitävät sitä taiteena. On mielenkiintoista, kuinka erilaiset näkökulmat voivat johtaa niin vahvoihin tunteisiin. Kyllä, ja näistä eroista on tärkeää keskustella avoimesti. Olen samaa mieltä. Erilaisten näkökulmien ymmärtäminen rikastuttaa lukukokemuksiamme. Sukellaan syvemmälle kirjallisiin keskusteluihin ensi kerralla. Oppitunti 20. Rantamatka. Harkitsen rantalomaa jonnekin, jossa on upeat rannikot. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Onko sinulla mielessä jokin tietty sijainti? Olen ajatellut käydä trooppisella saarella tai rannikkokaupungissa. Molemmat vaihtoehdot kuulostavat ihanilta. Rakastan rentoutumista meren rannalla. Minä myös. Aaltojen ääni on niin rauhoittavaa. Lisäksi rannalla on niin monia hauskoja aktiviteetteja. Täsmälleen. Uinti, snorklaus ja rantalentopallo ovat kaikki loistavia vaihtoehtoja. Suunnitellaan tämä matka yhdessä, siitä tulee upea kokemus. En malta odottaa. Rantamatka kuulostaa täydelliseltä pakopaikalta. Oppitunti 20. Illallissuunnitelmat. Ei paha. Aion valmistaa illallisen tänä iltana. Ai oikeesti. Mitä sinä teet? Ajattelen tehdä herkullista pastaa kotitekoisella kastikkeella. Se kuulostaa upealta. Rakastan pastaa. Millaista kastiketta valmistat? Käytän klassiseen marinaaraan tuoreita tomaatteja, valkosipulia ja basilikaa. Nam. Se kuulostaa niin tuoreelta ja maukkaalta. Onko sinulla salainen ainesosa? Ripaus sokeria auttaa aina tasapainottamaan tomaattien happamuutta. Täytyy muistaa tuo vinkki. Yhdistätkö sen mihinkään? Kyllä, tarjoan sen yksinkertaisen salaatin ja valkosipulileivän kanssa. Oppitunti 22. Työvoiman monimuotoisuus. Se on totta, se voi johtaa monipuolisempaan ja osallistavampaan työvoimaan. Täysin. Monimuotoisuus tuo pöytään erilaisia näkökulmia ja ideoita. Se todella lisää luovuutta ja ongelmanratkaisukykyä tiimeissä. Kyllä, ja se auttaa luomaan dynaamisemman työympäristön. Uskon, että yritykset hyötyvät suuresti inklusiivisuudesta. Ehdottomasti. Se lisää yhteenkuuluvuuden tunnetta kaikissa mukana olevissa. Lisäksi se houkuttelee laajempaa osaamista. Täsmälleen. Se on win-win tilanne sekä työntekijöille että työnantajille. Puolustetaan näitä arvoja työpaikallamme. Oppitunti 23. Esitystaidot. Olen myös pitänyt muutaman esityksen, se on taito, joka kannattaa hallita. Se on hienoa. Esittely voi todella lisätä itseluottamustasi. Kyllä, ja se auttaa parantamaan viestintätaitoja yleisesti. Olen samaa mieltä. Mitä vinkkejä sinulla on uudelle esittäjälle?
Harjoittelu on avainasemassa. Materiaalisi hyvä tunteminen vaikuttaa valtavasti. Se kuulostaa hyödylliseltä. Yritän harjoitella enemmän ennen seuraavaa. Myös osallistuminen yleisöön voi tehdä esityksestäsi tehokkaamman. Se on hyvä pointti. Pyrin luomaan katsekontaktia ja esittämään kysymyksiä. Pärjäät hienosti. Kyse on yhteydenpidosta kuuntelijoihisi. Oppitunti 24. Kuljetusten järjestäminen. Se kuulostaa hyvältä. Voimmeko järjestää myös kuljetuksen hotellille? Täysin. Voin auttaa siinä. Pidätkö taksista vai sukkulasta? Sukkula olisi mielestäni edullisempi. Hieno valinta. Sukkulat ovat yleensä kätevämpiä ryhmille. Kyllä, ja he usein jättävät sinut suoraan hotellin sisäänkäynnille. Täsmälleen. Tarkistan aikataulun ja varaan sen meille. Kiitos. Se vie taakan päässäni. Ei hätää. Varmistetaan, että kaikki on järjestetty ennen kuin lähdemme. Kuulostaa suunnitelmalta. Arvostan apuasi. Oppitunti 25. Paikalliset esitykset. Olen soittanut nyt noin 5 vuotta ja esiintyy silloin tällöin paikallisissa kahviloissa. Se on mahtavaa. Musiikkisi jakaminen muiden kanssa on varmasti jännittävää. Se todella on. Tunnelma näissä kahviloissa on niin lämmin ja vieraanvarainen. Voin kuvitella. Soitatko alkuperäiskappaleitasi tai kovereitasi? Pääosin kansia, mutta olen alkanut sisällyttää joitain alkuperäiskappaleitani. Se on upeaa. Se on loistava tapa näyttää kykysi. Kiitos. Nautin live-esiintymisen haasteesta. Tulen mielelläni katsomaan sinua joskus pelaamassa. Se olisi hienoa. Ilmoitan, kun on seuraava keikkani. Oppitunti 26. Hotellivaraukset. Se kuulostaa hyvältä. Ole hyvä ja varaa se minulle. Hyvä on, huoneesi on varattu. Nauti vierailustasi. Kiitos. Arvostan, että huolehdit siitä puolestani. Ei hätää. On ilo auttaa. Tarvitsetko jotain muuta? Pelkästään sisään- ja uloskirjautumisajoja koskevat tiedot olisivat hyödyllisiä. Varma. Lähetän sinulle kaikki tarvitsemasi tiedot. Täydellinen. Se tekee suunnittelusta niin paljon helpompaa. Olen iloinen kuullessani sen. Hyvää matkaa. Kiitos vielä kerran. Odotan sitä todella innolla. Oppitunti 27. Työroolit. Anna otti työn hoitaakseen muiden lapsia. Se kuulostaa palkitsevalta. Miten hän on löytänyt sen tähän mennessä? Hän rakastaa sitä. Lapset viihdyttävät häntä. Se on upeaa. Sen täytyy olla tyydyttävää auttaakseen muokkaamaan heidän elämäänsä. Täysin. Se on suuri vastuu, mutta hän nauttii joka hetkestä. Ja Louisa piti talosta, eikö niin? Kyllä, hän pitää kaiken järjestyksessä ja hoitaa kotityöt. Hienoa, että molemmat ovat löytäneet itselleen sopivat roolit. Ehdottomasti. He muodostavat loistavan joukkueen,
joka tasapainottaa vastuunsa. Oppitunti 28. Uusien ihmisten tapaaminen. Hei, nimeni on Jack. Mikä sinun nimesi on? Olen Lisa, mukava tavata. Hauska tavata myös sinut, Lisa. Miten voit tänään? Voin hyvin, kiitos. Nauti vain päivästä. Se on hienoa kuulla. Oletko ollut täällä aiemmin? Ei, tämä on ensimmäinen kertani. Olen innoissani tutkimaan. Tulet rakastamaan sitä täällä. Nähtävää ja koettavaa on niin paljon. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan kaiken. Onko suosituksia? Täysin. Suosittelen vierailemaan paikallisilla markkinoilla, se on vilkas ja hauska. Oppitunti 29. Nuotiomuistoja. Istuimme yöllä nuotion ympärillä ja lauloimme lauluja. Kuulostaa niin hauskalta kokemukselta. Paistitko vaahtokarkkeja? Kyllä, paistamme vaahtokarkkeja ja tekimme äsmores. Se on parasta. Nuotiolaulut tuovat aina kaikki yhteen. Täsmälleen. Se luo niin lämpimän ja ystävällisen ilmapiirin. Onko sinulla suosikki nuotiolaulua? Rakastan laulaa, Kumbaya, se on klassikko. Se on loistava valinta. Se todella vangitsee retkeilyn hengen. Suunnitellaan leirintämatka. Haluaisin kokea ne hetket uudelleen. Oppitunti 30. Kohtuulliset hinnat. Onko hinnat kohtuulliset kyseisessä kaupassa? Kyllä, heillä on usein hyviä alennuksia ja alennuksia. Se on upeaa. Hyviä tarjouksia on aina mukava löytää. Täysin. Rakastan shoppailua, kun voin säästää rahaa. Onko sinulla suosikkituotteita, joita yleensä etsit? Tarkistan aina vaatteet ja kodin sisustuksen. Ne ovat mahtavia valintoja. On hauskaa päivittää vaatekaappia. Ehdottomasti. Mennään yhdessä ostoksille ensi kerralla. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 31. Voiton jakaminen. Kun puhutaan voittojen ja tappioiden kohdistamisesta, on tärkeää löytää oikea tasapaino. Näen, mistä tulet. Entä jos harkitsisimme prosenttipohjaista lähestymistapaa? Se voisi toimia hyvin. Se varmistaa, että jokainen saa oikeudenmukaisen osuuden panoksensa perusteella. Täsmälleen. Lisäksi se motivoi kaikkia työskentelemään kovemmin parempien tulosten saavuttamiseksi. Oikein. Prosessin läpinäkyvyys on myös ratkaisevan tärkeää luottamuksen säilyttämiseksi. Täysin. Selkeä viestintä voi estää väärinkäsitykset ryhmän jäsenten välillä. Laaditaan seuraavaa kokousta varten ehdotus, jossa hahmotellaan tätä lähestymistapaa. Hyvä idea. Uskon, että se auttaa etenemään sujuvasti. Odotan innolla, miten tämä suunnitelma kehittyy. Oppitunti 32. Erottelulainsäädäntö. Yhdysvalloissa, erityisesti etelässä, oli erottelulakeja, jotka kielsivät mustien ja valkoisten sekoittumisen. Se on huolestuttava osa historiaa. On vaikea uskoa, että tällaisia lakeja on olemassa. Kyllä, se todella korostaa yhteiskunnan syvää jakautumista tuona aikana.
Nämä lait vaikuttivat niin moniin elämän osa-alueisiin kouluista julkisiin tiloihin. Täsmälleen. On tärkeää muistaa tämä historia ymmärtääksemme, kuinka pitkälle olemme tulleet. Ja tunnustaa, että tasa-arvon ja oikeuden eteen on vielä tehtävää. Täysin. Tällaiset keskustelut ovat tärkeitä tietoisuuden ja muutoksen kannalta. Jatkakaamme itsemme ja muiden kouluttamista näistä asioista. Ehdottomasti. Tieto on voimaa taistelussa syrjintää vastaan. Oppitunti 33. Neuvottelustrategiat. Se on totta. Mitä muita neuvottelustrategioita yleensä käytät? Aloitan usein rakentamalla suhteita toisen osapuolen kanssa. Se auttaa luomaan positiivisen ilmapiirin. Se on hieno lähestymistapa. Luottamuksen luominen voi johtaa parempiin tuloksiin. Kyllä, ja haluan myös valmistautua perusteellisesti tietäen tavoitteeni ja rajani. Se on fiksua. Hyvin valmistautuminen antaa sinulle itseluottamusta neuvotteluissa. Olen samaa mieltä. Lisäksi joustavuus voi auttaa löytämään yhteisen sävelen. Täysin. Joskus kompromissit johtavat kaikkien kannalta parhaisiin ratkaisuihin. Jaetaan kokemuksia ja opimme toisiltamme parantaaksemme taitojamme. Haluaisin sen. Voimme tulla parempia neuvottelijoita yhdessä. Oppitunti 34. Illallisideoita. Hei, kaipaan jotain herkullista illalliseksi tänä iltana. Onko ideoita? Mitä jos kokeilisit kotitekoista pastaruokaa? Se on aina hitti. Se kuulostaa fantastiselta. Rakastan pastaa, se on niin monipuolinen. Täsmälleen. Voit lisätä mitä tahansa aineksia, kasviksista lihaan. Entä kermainen Alfredo-kastike? Se on yksi suosikeistani. Kyllä. Voin jo kuvitella, kuinka herkullista se olisi. Kerätään ainekset ja kokkataan yhdessä. Olen mukana. Ruoanlaitto voi olla niin hauskaa, varsinkin hyvässä seurassa. En malta odottaa. Tästä tulee herkullinen ilta. Oppitunti 35. Elokuvalauantait. Mitä veljesi tekee mielellään lauantai-iltapäivisin? Hän tykkää käydä elokuvissa ystäviensä kanssa. Se on heidän viikonloppuperinteensä. Se kuulostaa hauskalta. Millaisia elokuvia he yleensä katsovat? Pääasiassa sarjakuvia ja toimintaelokuvia, he rakastavat hyvää seikkailua. Sarjakuvat sopivat kaikenikäisille, ne tuovat aina muistoja mieleen. Täsmälleen. On mukavaa saada jotain kevyttä nautittavaa. Puhuuko hän koskaan elokuvista palattuaan? Kyllä, hän jakaa usein suosikkikohtauksensa ja hahmonsa kanssamme. Sen täytyy olla hänelle loistava tapa pitää yhteyttä ystäviinsä.